Raameista löytyy mittaa 191 senttiä ja painoa 107 kiloa, on koko luonnollisesti yksi vahvuuksista. Koko ei kuitenkaan Rauman Lukon Miikka Tuomaisen luistinta hidasta. No just se luistelu, minkä sanoit tosta, niin kyllä mä näen, että se on mun ihan ykkösvahvuus ollut aina. Sitten toinen on just tää, että sitä kokoa tarvitsisi siis sit käyttää rutkasti enemmän. Ja ei tule tarpeeksi käytetty, että sitä Rale ja kumppanit yrittää sanoakin, että tarvitsisi vaan enemmän käyttää sitä hyväksi, koska se on yksi mun parhaista vahvuuksista kuitenkin. Turusta kotoisin oleva laitahyökkääjä on tuton kasvatti. Mestisjoukkueeseen B-juniori-ikäisenä nostettu Tuomainen näkee tuon ajan tärkeänä palasena uransa ajatellen. Oppivuosi olisi sanoit aika 16-vuotiaana miesten pelejä, niin ei siellä ihan vielä kauheasti mitään pystynyt tekemään, mutta onneksi ne valmisti sit hyvin tähän liigaurelle sitten. Siellä oli Anatoli Bogdanovin valmennus, että kyllä siellä ainakin reenattiin pirusti. Kyllä mä luulen, että aika paljon mentiin niinäkin vuosina eteenpäin. Keväällä 2004 Atlanta Thrashers varasi nuorisomaajoukkueissakin pelanneen kookkaan nuorukaisen NHL:n onnistuneen mestiskauden päätteeksi. No silloin se oli tosi hieno, että saisi varauksia. Silloin sitä vähän miettisikin, että jos joskus pääsisi kokeilemaan, mutta ei, nykyään se on enemmän semmoinen haave, että sit jos kaikki osuu nappiin ja tekee kovasti töitä, niin vielä voisi joskus päästä kokeilemaan. Seuraavana syksynä mies puki päälle Lukon pelipaidan ja tuolla tiellä on edelleen. Tuomaisesta on tullut raumalaisille tärkeä kahden suunnan hyökkääjä, joka hoitaa puolustuspäänkin velvoitteet kunnialla. Tällä kaudella onnistumisia on tullut pisteiden valossa paljon aikaisempiin kausiin verrattuna. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen omaan juttuun. Joo, toki puolustus oli sillä tavalla, että pitäisi oma pitää puhtaana, mutta niin kuin mä sanoin, niin maalejakin saa tehdä ihan niin paljon kuin tykkää. Että ei siinä ole kielletty sitäkään.